jostain kuuluu vetinä, ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eiks oo si? Joopa joo. Käydä hakee vähän röökiä. Komia auringonlasku. Tuloillansa. Missäs vartijat on? Kato, tuolla olisi kottikärry. Saakohan noita lainata vai meneekö hän on rikki? Emäntä on nyt mulle vähän mossahtanut. Se on vähän herkkä. Kun mä en haluaisi puupöydälle mitään pöytäliina. Tällaiset naiselliset asiat on aina vähän hakusessa. Ei meinaa muistaa sanoja. Mut joo, mä tykkäisin, että on ihan vaan puhas puupöytä. Helpompi puhdistaa. Ja sitten taas, jos siihen laittaa sen pöytäliinan, niin sitten pitää melkein olla muovinen. Että jos siihen nyt jotain sattuu kaatumaan, niin se on sitten niin kuin helppo siivota siitä. Ei tarvii ruveta pesemään koko pöytäliinaa. Mutta mä en oikein noista muovisista piittaa. Ne on rumia mun mielestä. Mut sitten emäntä suuttu. Mä sanoin, että sen kun mittaat sitten pöydän, niin se ei oikein mun suorasta puheesta tykännyt. Voi kun tuli moottoripyöräkuume heti. Mut joo, ehkä se siitä leppyy tai ei lepy. Me ei on erittäin herkkä, se ei oo semmonen, mikä sanoo, että haista paska. Sais kyllä sanoa, ois paljon helpompaa, kun sanois kunnolla vastaan joskus. Kai mä vien sille jäätelön sitten. Mitäs siellä on? Vanilja. Sitten on joku rusina, ei kun suklaa, vaniljasuklaa. Viedään semmonen sille, katsotaan. Täällä ei nyt ole meikäläiselle kyllä enää mitään täältä. Loppu ne mansikkamehujäät, eikä ole muitakaan mehujäitä. Viihän sille nyt sitten tommonen. Hetkinen, kumpi tulee halva? Tää tulee varmaan halvemmaksi. Tässä on enemmän kuin tossa. Nää on vähän pienempiä, mutta neljästä tulee kyllä varmasti enemmän kuin kolmesta tommosesta. Se tykkää tästä. Mä en tiedä, miksei se juo tuota meikäläisen kaakaota. Otetaan taas yksi tommonen sokeriton. Red Bull, 20 patia, 69 patia. Nyt mä tarviin maitoa kahviin. Chabadi krap. And 2. Leg. And plastic bag. And latte-yen. Vanoi. Jai. Kynnysmatto. Moika. Hankalaa tämä kaiken kantaminen. Kyllä tässä tuli sokeria. Yleensä ei tule. Täällä on liikenneruuhka. Taas jälleen kerran. Yleensä kun sanoo, että vaan noin, niin ei tuu juurikaan edes sokeria. Mut nyt on aika paljon. Täytyy varmaan sanoa aina mai vaan. Vuokrabisnes tuolla
äijällä on silloin enemmän noita sivuvaunu salengi mopedeita. Yllättävän hyvä kahvi muuten, mutta vähän makea. Ei ole semmonen pistävä niinku normaalisti. Ehkä se on toi sokeri, mikä sitten vähän auttaa tossa. On kyllä ruman näköistä, kun ne ei hoida tätä tien vierustaa ollenkaan. Sitten vielä noi leikkikoristehedelmät, niin, tai mitä nyt ovatkaan pallurat, niin eivät voi niitä helikopteri. Eivät voi niitä tonne alas potkia tästä. Tietysti ihan tuokin maksaa, kun hoidetaan. Emäntä justiinsa alkoi hulahulalla pienentää vatsaa ja nyt mä ostin sille jäätelöä ja ei tullut aiemmin mieleen, mutta... Säätänä. Ärsyttäviä, räksyttäviä koiria. I didn't remember you lose weight, but you can eat later. My own. Tää on taas niin nihkeä ilma, vaikka ei ole satan. Se vähän yritti ukostaa ja teettää sadetta, mutta ei vaan tullu maahan asti. Siinä vaiheessa, kun mä putsasin autoa sisältä, niin tuli 2 pisaraa. Toinen osu varpaaseen ja toinen osu palmuun. Se on huomenna työpäivä. Ja seuraava pitempi loma on ensi kuulla. Alkaa juhannuksesta. Juhannusaatto 21. Perjantai on jo niinku lomapäivä ja siitä sitten tonne viimeiseen päivään sunnuntaihin. On siinä kuitenkin sitten 10 päivää. Saa rauhassa ton, pitikin sanoa äkkiä, mutta ei. Ton vaihdelaatikon huollon saa tehtyä siinä sitten rauhassa. Se vie vähän kauemmin kuin öljynvaihto. Ja kun ei ne tee viikonloppusi ollenkaan Fordilla noita. Mut sitten on se murhe vähemmin, kun se on huollettu. Ja se on kallis huolto. Paljon se tekee euroissa? 456 euroa. Siinähän se tili sitten menikin. Mut pakko ne hoitaa, ei voi jättää hoitamatta. Sitten jos se kailahtaa, niin sit meillä ei ole autoa. Se maksaa niin paljon. Jossain ne suositteli 50 tonnia. Et silloin tekee se eka huollon siihen. Mut nyt toi jo 60. Kohta 61 tonnia. Alkaa ilta mennä maille. Ei kai tässä kummempaa tälle päivää, jos pitäisi vaikkapa jäsenille pienen liven tuossa aikansa kuluksi. Tulee kuka kerkee. Alkoi sataa vettä. Laitetaan keinkulit sisälle. Tää voisi kastoa jonkun halavan katoksen tonne. Joku läpinäkyvä. Tai sitten joku läpinäkymätön, jos se blokkaisi vähän kuumuutta tonne olkkariin. Ei nyt paljon maksa. Varmaan 64-120 patia 4. Näis täällä on. Meneekö vesijohto vesi talossa olevaan kaivoon? Se on säiliö, ei se oikein ole kaivo, muovisäiliö. Siitä pumpulla talon sisälle törmäsin Huahinin alueella sellaiseen, kun säiliö oli mennyt tyhjäksi. Säiliö oli kyllä karseassa kunnossa. Suihkussa kannatti pitää suuta kiinni. Joo, monesti ne on. Tulee liejua ja kaikkea sinne. Ei ole minkäänlaisia suodattimia. Mä en tiedä, onko niillä mitään karkeatakaan suodatinta.
koska sinne menee aika paljon kiviäkin. Niinhän menee Suomessakin, pikku pieniä hienoja kiviä. Pitäisi laittaa semmoinen oma suorat, niin tuohon ne nyt maksaa jonkun 2,5-3 tonnia semmoinen, missä virtaus riittää suihkukäyttöön. Ja pumppuahan tässä ei ole ollenkaan. Eli jos kaupungin paine loppuu, niin ei tuu sitten säiliöstäkään vesi. Jos se vesi nyt kiertää ton säiliön kautta. Tuossa on pumpulle paikka. Taisin siitä jollain videolla mainitakin, että siellä on pumpulle paikka. Ei ne nyt semmoset halvat pumput maksa varmaan 2,5-3 tonnia. Joku tuossa myi vähän käytettyä Mitsubishin pumppua, niin oliko se 1200. Näytti ihan uudelta. Sitten taas tossakin, niin missä on se pumpun paikka. Siihen pitäisi joku korokekin laittaa, muuten sinne pääsee vesi sinne pumpun runkoon. Jos oikein kunnolla sataa, niin kuin tossa yksi päivä, niin se voi se vesi nousta. Joo. Saa varmaan mennä takaisin nukkumaan, kun toi sade hellittää. Mennään töihin. Koko yö vähän ukostanut ja satanut vettä. Se on vesi hyvä asia. Katsotaan noin meidän banaanipuut, miten ne täällä riehuu. Tää mikä meinas kellastuu, niin se on jo tollanen. Eli tuolta kasvanut. Samaten noin on. Tää on vähän niinku ottanut johtopaikan tää, mikä meinas kuolla. Noin on hyvällä mallilla. Ei mene montaa päivää, niin aukee lehdet. Mä en tiedä, olisiko se voinut olla, kun mä aukasin noin, vedin noin kaikki keltaiset auki. Selviää, että oliko hyvä idea vai ei. Toi saa olla tolle. Toi on vielä pienellä mallilla, mutta kyllä se siitä. Sitten mennään. Puhtaalla autolla. No, täällä nyt pölyä jo taas. Varmaan rätistä jäänyt, vaikka muka oli mikrokuituliina. Custom bike. Paja tossa. Everest. Kyllähän se tuokin ihan maukia peli olisi. Nelivetosena ja kunnon koneella, V6 koneella. Tai siis olettaa, että noihin uusiin Everesteihin saa. Saa se ison koneen, mä en tiedä. Rangereihin ainakin saa, Wildtrackkeihin ja Raptoreihin. Leu, leu. Vittu näitä, kun pitää saatana kahdelta kaistalta kääntyä, perkelee. Blokataan sitten. Tänne kääntyviä. Minä itse mentaliteetti on kaikista paras täällä. Aha. No en meikään.
vakiot tossa. Pääsee vielä jopa eturiviin.